lähdetään sitten rakentamaan toista zonkkeri-tyyppistä streameria. Tämä on enemmän tämmönen salakkajäljitelmä, vähän luonnollisemman värinen ja näköinen ja ehkä pikkasen, sanottaisiko, semmonen perinteisempi. No ei se ole perinteinen edes. Eli nyt meillä on tämä sama koukku käytössä taas. Kamasanin Trout Classic 4-kokoinen. Nyt pistetään mustaa lankaa. Mulla on hyvin vähän tuota mustaa lankaa jäljellä, joten katsotaan miten pitkälle se riittää. Ja pidetään sitten jotakin muuta siihen, jos se loppuu kesken. Eli aloitetaan taas pohjustamalla toi koukku. Leikataan häntä pois. Edelleen painotetaan tuota lyijylankaa tai lyijylangalla. Se on tietysti aina pois heikkomukavuudesta, mutta ehkä se sitten vähän paremmin toimii. En tiedä. Ja niitä kaloja siellä pinnassakin, mutta ehkä se uppoo vähän nopeammin sitten. Ja olla kovalla tulla jopa vähän helpompi heittää, kun siinä on pikkasen painoa. Pyritellään toi tohon lyijylanka tohon kiinni. No, se nyt ei meinaa asettua siihen. Noin. Vähän sidotaan siihen päälle sitä. Nyt yritetään vähän säästää tuota lankaa, niin tehdään sen noin. Ja pistän pienen pisaran lakkaa tuohon päälle vähän enemmän. Lakkaa tuohon päälle, niin toi pysyy paremmin ja elää sitten sillä sidoksen alla liikkumaan toi lyijy. Nyt viedään toi lanka tonne päähän, peräpäähän ja sitten tehdään tuosta tämmöisestä vähän jo, miten tämä nyt sanoisi nätisti, vähän tämmöisestä köhnöisestä flashbowsta tehdään tuohon pyrstöön. Jokainen sitten saa tehdä sen pituisen kuin haluaa. Miten tommosen about ton koukun verran mitä on sidottu, niin sen pituisen. Noin. Tota olisi voinut itse jatkaa vähän pitemmälle, mutta mennään nyt tälleen. Se on siinä. Sitä voi sitten vähän tuon saksen kanssa siistiä, että se on ihan tommonen ihan tasainen. Sitten pistetään siihen pieni kierre. Mulla on tämmöstä messinkistä Uniwrench tai kultavärinen tämä mukavas on. Ohkasta kuitenkin. Siitä pieni pätkä tuohon kiinni. Sidotaan se sinne nätisti, että se pysyy. Noin. Nyt sitten kiinnitetään se kaninpalanen siihen. Tästä nyt pitää sanoa sen verran, että monet tykkää kiinnittää kierteellä sitten tuon zonkkerisuikalleen sinne. Se, mitä on se oikea tapa tehdä tämä homma, mutta minä nyt olen aina tehnyt tälle vähän omalla tavallani. Siitä tulee vähän kestävämpi siitä sidoksesta sitten. Kun sen kiinnittää myös tältä perästä. Sitten siihen saa samalla semmoista pientä jaokkeellisuutta. En nyt tiedä, onko se niin tavoiteltava ominaisuus tämmöisille kalajäljitelmille, mutta onpa nyt kuitenkin semmonen sitten. Eli noin. Nyt sitten minä teen tuon rungon tämmöisestä aika paksusta flashbowsta. Eli oikein tämmöistä kimalletta, kunnon kimalletta. Minä otan tästä semmoisen pienen nipun, mitä tossa olisi. 7 pientä tuommoista.
Eli ne kimalteet pistetään tuonne perhon kylkiin tälleen, että otetaan tosta kiinni ja pujotettaisiin tuota langan alta, niin se on kaikkein parhaiten siinä paikalla. Se on siinä. Pari kierrosta päälle, niin se pysyy siinä hetken. Otetaan täältä vielä toinen. Noin. Ja samalla tavalla. Alta pujotus ja tuohon noin. Pari kiekkaa siihen päälle. Saksilla ylimääräinen pois. Tästä nyt tuli aika paksuja tästä päästä, mutta se saadaan korjattua vielä tämmöisellä tempulla. Eli tehdään tästä sidontalangasta tämmönen dupping-lenkki. Pistetään se tonne ihan eteen toi lanka. Eli tehdään tämmönen lenkki. Siihen laitetaan lenkin kummallekin tuosta keskeltä mehiläisvahaa. Noin. Äsken kun sitä jonker-siipeä kiinnitin tuohon, niin nypin siitä noin ensimmäiset karvat siitä käreestä pois. Niin pistetään ne nyt tuohon lenkkiin noin kiinni. Jätetään toi sidontalanka vähän sivuun tuosta settielle. Noin tuonne kiinni ja nyt on taas niin kuin aina niin kadoksissa noin häkiläpihdit. Tuolta löytyy. Okei, otetaan uusiksi. Tavarat kannattaisi olla aina sillä tavalla tutulla paikalla, niin tarvitsisi etsiä. Siinä meillä nyt on sitä tavaraa. Niin paljon kuin sitä vaan löytyy, niin sitä kannattaa laittaa, koska tästä saa aika nätin pään nyt tälle perholle. Eli häkiläpihellä kiinni ja annettaa sille oikein kunnon pyöritys tuolle. Sitten tulee tämmönen. Nyt ruvetaan pyörittämään sitä tuohon perhon päähän. Ja samalla vedetään ne karvat, mitä siinä on, niin tuolla tavalla taaksepäin. No. Täytyy oikein suostu istumaan tuohon oikealle kohdalle, kun sen verran epätasaiset pohjatyöt on tuolla alla. Noin. Pitää vähän kelata tuota sidontalankaa täältä. Ja nyt pidän sinne sormia edessä, että se pysyy lukittuna toi lanka. Noin. Ja nyt minä tosta vedän pari napakkaa kierrosta tuohon eteen. Se kestää siellä. Mulla ei tää sidontan jälki aina ole mitään kauneinta. Ainakaan tuolla perhon välivaiheessa. Ja voi olla, että semmoset antautuneet perhositojat niin itkee verta tällä hetkellä.